Tällä samalla aukiolla tapahtui muutamia päiviä sitten kauheita asioita. Tuossa minun oikealla puolella oli suomalaisten uusnatsien mielenosoitus ja sen yhteydessä käytiin nuoren miehen kimppuun. Tuo nuori mies kuoli muutamaa päivää myöhemmin ilmeisesti tässä pahoinpitelyssä saamiinsa vammoihin. Tämä oli ensimmäinen kerta vuosikymmeniin, kun Suomessa joku on saanut surmansa poliittisen väkivallan yhteydessä. On ihan selvää ja luonnollista, että tämä tapahtuma on järkyttänyt suomalaisia. Mitä me poliitikot sitten voimme tehdä? Ainakin voimme tarkastella sitä, eikö tällaista väkivaltaista äärijärjestöä pystyisi kieltämään jo voimassa olevan lainsäädännön pohjalta. Päätöksen tekee tietysti riippumaton tuomioistuin, mutta minun näkemykseni on se, että jo voimassa oleva lainsäädäntö mahdollistaa sen, että järjestön, joka toimii vastoin lakia tai toimii vastoin hyviä tapoja olennaisesti, voidaan kieltää. Tätä kannattaisin. Tämä natsijärjestö pitäisi kieltää. En kuvittele, että se lopettaa näiden ääri-ihmisten toiminnan, mutta se olisi hyvä viesti ja signaali koko yhteiskunnalta siitä, että tällaista toimintaa ei vähimmässäkään määrin voida hyväksyä. Tämän lisäksi tietysti pitää tarkastella lainsäädäntöä muutoinkin, onko olemassa mahdollisuus puuttua nykyistä varhemmin erilaiseen kansankiihotukseen, äärijärjestöjen toimintaan ja väkivaltaan. Tätä tarkastelua hallitus tekee nyt maanantaina omassa keskuudessaan. Tietysti me jokainen voimme omassa lähipiirissämme, omassa ympäristössämme olla valppaana erilaisen kiihotuksen ja vihapuheen suhteen. Jokaisen mielestäni pitää silloin, kun törmää tällaiseen väkivaltaiseen tai muuten äärimmäiseen ajatteluun ja kiihotukseen ja vihapuheeseen, pitää olla valmis se tuomitsemaan. Tuossa 100 metrin päässä on huomenna mielenosoitus rasismia ja natsismia ja muuta tällaista ääriajattelua vastaan. Minä aion ainakin osallistua. Nähdään siellä.